Oletko ikinä ajatellut, että miltä myynti näyttää ostajan silmin? Mutase Esa on ostamisen asiantuntija. Hän on järjestänyt julkisia kilpailutuksia ja yksityisiä kilpailutuksia satoja kertoja. Mä järjestän Esan kanssa webinaarin, jossa käydään sitä, että miltä oikeasti se myynti ostajan silmin näyttää. Miten se ostajan luottamus voitetaan? Ja miten siihen ostajaan kannattaa pyrkiä vaikuttamaan. Käydään myös sitä läpi, että miten esimerkiksi ostaja ajattelee siitä, että miten kilpailijoista kannattaa puhua. Webinaari on 16. päivä 6. kello 15. Tuossa alla on linkki. Ei mitään muuta kuin ilmoittaudu ehdottomasti mukaan välittömästi. Tervetuloa!